Tervetuloa Veikkausliiga-ottelun Vaasan palloseura FC Inter Turku-ottelun lehdistötilaisuuteen. Ottelu on päättynyt kotivoittoon 3-1 paikalla joukkueiden päävalmentajat FC Interin Vesa Vasara ja palloseuran Jussi Nuorela. Vesa, kova kirjo oli yrityksenä, mutta ei vaan tänään vielä onnistu. Niin, jos me opitaan, meidän pitää puolustaa omaa boksia niin paremmin niin erikoistilanteessa kuin muutenkin. Että annetaan vastustajan tehdä Femman rajalta taas pari maalia, niin se on aika vaikeet sen jälkeen. Kaikki me sitten tehtiin, että päästään peliin mukaan. Päästiinkin sitten ihan hyvin ja saatiin ihan hyviäkin paikkoja muutamia siinä tokalla puolella. Aika valitettavan myöhään sitten saatiin se yksi siihen. Että mutta eipä mulla muuta. Vaasa on parempi ja me ei tällä hetkellä pärjätä kriittisillä alueilla pelissä. Ja jos emme sitä nyt ruveta ymmärtämään ja tekee asioita paremmin siellä, niin sehän sama monta pelaajaa me sinne laitetaan niin boksiin puolustaa, jos me hoidetaan hommia. Silloin tulee nuhaa jatkossakin, että meidän on pakko ymmärtää, että siellä niin oikeasti tehdään asiat paremmin. Jussi, voittokantaan takaisin ja Veikkausliigan kärkikamppailussa mukana. Minkälainen matsi sun mielestä oli? No mä oon tosi tyytyväinen, miten me pelattiin. Mä niin kuin sanotaan näin, että peli meni mun mielestä niin kuin aika hyvin koko ajan sillä lailla, kun me haluttiin, että peli menee. Tokalla jaksolla oli siinä niin kuin semmoinen pieni vaihe, niin kuin tavallaan, missä oltiin ehkä vähän passiivisia, ei päästy omalta alueelta pois. Vähän turhan ehkä monimutkaisesti koitettiin siinä kohtaa pelaa, mutta en mä silti niinku todennäköisesti, että mä en ollut missään vaiheessa niinku huolissaan. Et mun mielestä me pelattiin todella loistava eka jakso ja tehtiin siitä tietysti pari maalia ja tietysti auttaa aika paljon mutta mun mielestä me oltiin hyviä koko ajan, että siinä mielessä täytyy olla tosi tyytyväinen. Ainoa mikä niinku oikeastaan selkeä miinus on, niin sanoisin kyllä tuossa pojillekin, että en tykännyt kyllä yhtään, että Interi teki siihen loppuun vielä maalin, että me annettiin niinku semmoinen pieni sauma, mitä me ei oikeastaan koko peli aikana muuten annettu, että me oltaisiin vielä voitu se ryssi jotenkin toi, mutta onneksi tehtiin sit nopeasti maali, että siinä ei tullut sitä viimeisen kahden minuutin paniikki, että noi on semmoisia asioita, että niinku tommosia ei saisi niinku tapahtua, mutta se tuli nyt pelaajille aika selväksi kyllä, mutta muuten mä oon ihan tietysti todella tyytyväinen, miten joukkue pelasi ollaan takas taas vaikea kupsipelin jälkeen, niin saatiin hyvä esitys ja tärkeät 3 pistettä, ollaan niin sanotusti taas niinku takas raiteella niin sanotusti. Mitäs Juho Hyvärinen palasi telakalta tähän matsiin, niin Jonas Vahterakin, mutta mitäs Juho suoriutui sun mielestä? No ei, Juho pelasi ihan hyvän pelin, että tietysti sillä että niinku pelituntuma oli tietysti todella vähissä, että tavallaan lähtötilanne oli, että Juhon ei ollut tarkoitus pelaa, mutta sitten noin Jepen kohdalla päätettiin ottaa, tai ettei oteta mitään riskiä, ja jätettiin Jeppe kokonaan pois, ja sitten Juho hyppäsi avaukseen tuossa, että se tuli vähän niin kuin yllättäen, että tietysti mutta kyllä Juho hoiti oman laitansa siellä, ja ollaan sitten tietysti tosi tyytyväisiä, että tärkeä niin kuin onnistuminen hänelle tuohon noin nyt heti sitten. Okei, onko medialla kysymyksiä? Joo, Vesalle kysymyksiä. Timo Rautamo on tullut sanoa, että paljonko valmentaja lämmittää se, että toinen puoliaika oli tasaisempi ja puolustuspelikin oli parempaa, jos nyt jätetään se kolmas maali? Paljonko lämmittää? No on se hyvä, että saatiin se vähän paremmaksi toinen puoliaika.
mutta silti liian helppo VPS on niin kuin saada vaaraa, vaikka meillä olisi yksi enemmänkin, kolme heidän kahta vastaan, niin silti tuntuu, että ei saada puolustettua niitä tilanteita paremmin. Eikä siinä mitään, vaan saa niinku ihan hyvä joukkue ja ansaitsi voittonsa. Ei siinä mitään, tekivät hyvin töitä tai paremmin hommansa kuin me. Mutta tietenkin hyvä, että saatiin yksi maalikin tehtyä tänään. Löydätkö mitään positiivista tästä ottelusta, joka viedä sitten seuraaviin harjoituksiin? Varmasti löydetään, ei se siitä. Varmasti on hyviäkin asioita, mutta voittamisen kannalta kriittiset asiat niin ei meillä toteudu tällä hetkellä. Ja silloin ne kaikki muut jää vähän varjoon, ne kaikki hyvät asiat sieltä. Ja totta kai me löydetään ja varmasti kun seuraava peli tulee aika nopeasti, niin pitää löytää sieltä ne hyvät asiat mukaan joka tapauksessa. Mutta ei tätä nyt helposti tehdä itsellemme, se on selvä. Se on selvä ja meidän pitää nopeasti vaan päästä kiinni noihin. Meidän pitää parantaa, jos halutaan saada pisteet yksinkertaisesti. Kiitos. Kiitos. Vaasan Palloseuran seuraava kotiottelu on 7. kesäkuuta, jolloin Ilves Tampereelta saapuu Vaasaan. Tilaisuus on päättynyt. Kiitos osallistujille. Kiitos.